Kiinassa tehtiin sillä tavalla, että opettajia, jotka on ollut niin kuin kiinnostunut MUX-opista, ja sitten niille tarjottiin tätä mahdollisuutta, että ne tekisi oman luokkansa kanssa. Huom! 60 oppilasta luokalla. Ne tekisi koko luokan kanssa tämmöisen MUX-oppiprojektin. Siinä tuli vähän hankaluuksia, koska ei ne opettajat sitten lyhyellä kurssituksella niin vielä niin kuin hanskannut sitä. Ne keksi semmoisen idean, että jokainen opettaja sai henkilökohtaisen ilmaisen sen valmentajan, joka oli MUX-oppi koulutettu. Et jokaisella opettajalla oli oma sparraaja, joka auttoi ja tuki tätä opettaja toteuttamaan tämän projektin. Tämä auttoi paljon. Ja sitten toinen asia, mikä siellä huomattiin, oli se, että tämä on aika uutta tämmöinen taitoajattelu. Se on autoritäärinen maa ja sitten yhtäkkiä tämmöinen länsimainen virtaus, että niin kuin lapset saa itse päättää, mitä taitoja ne opettelee. Ja sosiaaliset taidot niin kuin nostetaan paljon suuremmiksi kuin me on totuttu. Se edellyttää vähän valmistelua. Ja sen takia, kun se edellyttää valmistelua, niin me on vähän niin kuin Kiinaakin ajatellen, mutta muitakin maita ajatellen, niin kehitetty erilaisia harjoituksia tai leikkejä. Ne on niin kuin leikkejä, joita leikitään jo ennen kuin aloitetaan sitä projektia. Ja ne on semmoisia leikkejä, missä ne oppii niin kuin kehumaan toisiaan, ne harjoittelee positiivista juoruamista toisista. Ne on helppoja leikkejä, mutta sitten tämä mindset, tämä ajattelutapa introdusoidaan sekä opettajalle että oppilaille, jotta sitten tämä ei tule niin isona yllätyksenä tämmöinen taitava luokkaprojekti. Ja nämä on ollut ne kaksi havaintoa, että hyvä valmistelu, opettajalle oma coachi. Sitten kun se toteutetaan, niin sitten ne tulokset on kyllä hyviä.